noin! Tarkasti käsien kaataa. Poikittaa siihen maalle ja painottaa. Hyvä kaardi. Olet ihan rennosti siellä alla. Ei mitään ole. Stop! Saan! Joo, pystyy. Hoi! Lähde vaan hakee sen takaoven kautta. Millä ahtaave? Mene vaan sinne alle, just noin. Mene sinne alle vaan. Tää nyt päälle. Pidä positio päällä vaan. Hyvä, näin rauhoit siihen. Tulee. Paina sieltä niskasta hyvää. Laiva se käsi sinne kyynärkatemille. Ohita koko ajan. Näin. Voit vähän ohittaa siinä sen kuristuksen turvin. Laiva sen polvessa. Nyt päälle. Laistele käsi irti. Noin sivuun sen. Saisi hattu vaan. Voit kiertää selkään sieltä. Vedä vaan kardi. Vedä vaan kardi. Selkään. Tai sit päälle. Stop! Nyt muista kädet ylös. Ja rennosti vaan. Hyvä, just noin. Anna mennä vaan. Pommitat sinne niin. Hyvä. Just noin, hyvä. Hyvä suoja. Rennommin. Noin, hyvä Janne. Ville killittää. Hyvä. Hyvin osu. Taas sun Ville. Hyvä Janne. Ole vaan yksi jalka, ota kiinni se. Potkaise se jalka. Vasen käsi sinne selkäpuolelle. Hyvä. Se ei nyt painetta vaan hyökkäyksiin. Stop! Saan! Hyvin happea vedät vaan. Rennosti. Hyvä Janne, omat etäisyydet vaan. Poik! No hyvä. Sinne vaan osuu. Kaveri rupee olemaan aika puhki jo Janne. Pommita sinne alas vaan. Pommita sinne alas vaan, alapotkuja. Hyvä, just noin. Itse rata pystyy ohitella. Ei tuu. Tää hätää. Pidä se pää. Hyvä Janne, pidä se pää. Hyvä. Käy nauttiin. Hyvä! Hyvä Ville! Päälle Ville! Joo. Janne, käsi selkään, vasen käsi selkään. Ainoa Hyvä. alas vaan. Sitä ohi. Tule ohi vaan sieltä. Nyt vaan katsoa toinen jalka kunnolla. Sitten ylös. Päätä pystyy. Aivan. On se jaloilleen. Hyvä. Näin just muista underhookki. Tuut ohi. Toinen polli sinne kylkeen kiinni. Hyvä. Käänny vaan, käänny. Käänny. Positio.